Moi, tässä on Lurule. Eikö se ollut silleen? Joo. Me tehdään yhteisiä videoita, ruvetaan tekemään tälle mun entiselle kanavalle. Tai siis tälle, minne mä oon joskus tehnyt hirveästi näitä videoita. Niin tosi hirveästi. Tosi hirveästi. On siellä ainakin 5 videoa varmaan. Niin. Kaikki tilaajat mun kanavalta pitää siirtää tähän. Niin, Koska mulla oli 10! Niin. Ei tässä ole kuin ehkä 2 tilaajaa tai 3. Mulla on niinku 2 kanavaa, mutta tämä kanava on nyt minun ja Lauran yhteinen, tai siis, no, Lurulude, kummen vaan, mutta kuitenkin, me tehdään huomenna, eikö se ole huomenna? Huomenna. Me mennään huomenna meidän tädille, ja me tehdään sellainen, mikä se on, vähän niin kuin iltarutiini, mutta ei se silleen niinku jännästi, kun me mennään. Silleen jännästi, kun me mennään Ice Maratoniin. Muutama luistelu. Niin, silleen illalla, niin sieltä tulee varmaan video. Hiuksi. Sinä ei osaa puhua suomen. Aikohius. Aikohius, kyllä. Mutta tää häirehtii mua nää säröt tässä. Ajattele, jos ne tulisi tohon. Niinpä sit se näkyis kaikille. Mutta meillä ei ole muuta. Heidoo! Sulla on hienot lopetukset aina.